Kiitos, kiitos. Ja mun nimi on Anu-Katriina Pesonen ja mulla on ilo ja kunnia esitellä teille tänään Helsinki Sleep Factory, Helsingin unitehdas, mitä se pitääkään sisällään. Tässä on tiimi takana, johon kuuluu unitutkijoita Helsingin yliopistosta ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Helsinki Challenge-kilpailu yllytti ja innotti meidät tarttumaan todella suureen haasteeseen, ja se liittyy nuorten vuorokausirytmin säätelyyn. Tämä on varmaan tuttu ongelma monissa perheissä, se näkyy myös kouluissa. Nuoruus on erityisesti ja nuori aikuisuus on sitä aikaa, jolloin vuorokausirytmin säätely on erityisen vaikeaa. Se johtuu sekä biologisista tekijöistä että käyttäytymiseen liittyvistä tekijöistä. Meidän tarkoitus on kehittää sellainen systeemi, jolla nuoret itse oppisivat säätelemään omaa unirytmiään. Ja me ollaan erityisesti kiinnostuneita niistä nuorista, joilla on todella vaikeita vuorokausirytmin säätelyvaikeuksia, eli niin sanottu viivästynyt univaihe. Heillä on kroonisia vaikeuksia nukahtaa ennen aamujen tunteja ja vastaavasti herätä sitten aamulla. Sitten on kaksi huonoa vaihtoehtoa: jäädä nukkumaan, jäädä pois koulusta, tai lähteä muutaman tunnin unella kouluun, kerätä univelkaa ja saada kaikki, jos se sitten kertyy, niin saada kaikki ne huonot terveysvaikutukset siitä asiasta. Se, mikä tästä tekee nuorten kannalta erittäin vaikean ongelman, on se, että nuori ei oikeastaan itse, harvoin pystyy itse korjaamaan omaa vuorokausirytmiään täysin autonomisesti. Vanhemmat eivät siihen pysty, sellaista valtaa ei ole vanhemmilla. Autonomiaa tavoitellaan muissakin asioissa ja vanhempien on aika vaikea säädellä unirytmiä. Tällä hetkellä julkaistut hyvät interventiot, niitä on, mutta niiden vaikutukset eivät ole kovinkaan pitkäkestoisia, eikä niitä ole saatavilla. Kukaan nuori, jolla on vuorokausirytmin säätelyvaikeuksia, ei oikeastaan Suomessa pääse mihinkään interventioon helpostikaan. Me ollaan lähdetty kehittämään uutta konseptia. Se liittyy tiedeperustaisesti moneen eri alueeseen, kronobiologiaan, motivaatiopsykologiaan, ongelmaperustaiseen oppimiseen, lääketieteeseen. Yhdistelemällä näitä paradigmoja, ajattelemalla luovasti, olemme lähteneet kehittämään hanketta, tätä unitehdashanketta, ja se näyttää suurin piirtein tältä. Idea on kehittymässä, olemme kiihdyttämövaiheessa, mutta se on virtuaalinen uniyhteisö, joka tarjoaa työkaluja, tietoa, taitoa, vuorovaikutusta, erilaisia asioita, joilla sitä vuorokausirytmiä voi saada haltuun. Tarkoitus on motivoida nuoria itseään tekemään, löytämään ratkaisuja, määrittelemään ensin, että onko heillä ongelmaa, löytämään siihen sopivat ratkaisut. Ja keskeinen elementti tässä työssä on se, minkälaisia havaintoja nuori itse tekee siitä omasta vuorokausirytmistään ja minkälaisia työkaluja me voimme tarjota nuorelle, jotta ne havainnot olisivat hyviä ja auttaisivat oikeiden havaintojen tekemisessä. Voi olla erilaista älykästä unipäiväkirjaa, univelan laskuria. Siihen voi yhdistää teknologiaa. Esimerkiksi meitä kiinnostaa se, miten ruumiin lämpötilasta voisi mitata melatoniinin vuorokausirytmiä jatkuvalla ruumiin lämpömittarilla. Tässä haastamme tämmöisten mittareiden tekijöitä tai niistä kiinnostuneita myös mukaan. Nuoret ei ole tämän intervention kohteina, vaan on myös tuottajina, osallistujina. Tässä on mahdollisuus tuottaa sinne intervention sisältöä ja jakaa kokemuksia, prosesseja, onnistumisia ja epäonnistumisia, aamuselfieitä ja erilaista sellaista, jos kiinnostaa miettiä vähän uudelta näkökulmalta, mikä on sellainen kuvasto, videokuvasto tai musiikki, joka auttaa rentoutumaan, auttaa autonomista hermostoa valmistautumaan nukkumiseen. Tässä nuoret voivat sitä itse tuottaa. Ja kaiken tämän tarkoituksena on tietysti se, että opitaan uusia taitoja, unitaitoja. Siihen liittyy oman ahdistuksen hallintaa, rentoutumistekniikoita. Myös tulemalla tietoiseksi siitä, miten oma rytmi on yhteydessä ympäristön rytmeihin, esimerkiksi valo-olosuhteisiin tai säätilaan tai muuhun. Se ei ole pelkästään itseen kohdistuvaa katsetta, vaan se on sen oman rytmin ymmärtämistä vuorovaikutuksessa ympäristön rytmien kanssa. No, vuorokausirytmin säätelyvaikeudet johtaa unettomuuteen ja huonoon unisuuteen, univelkaan. Unella on todella suuri merkitys sekä mielenterveyden että fyysisen terveyden kannalta. Se vaikuttaa painonhallintaan,
tulehdusalttiuteen, mielialaan sekä ahdistuneisuuteen että masentuneisuuteen, muistiin, oppimiseen valtavan paljon vaikutuksia. Koulussa se erityisesti näkyy myöhästymisinä ja veikkaan, että suurin osa niistä nuorista, jotka todella sitten jää koulusta pois, ei saa peruskoulun päästötodistusta, jättää lukion kesken. Siellä on paljon taustalla vuorokausirytmin säätelyvaikeuksia. Näiden kautta tämä interventio pyrkii siihen, että me todella pystyttäisiin vaikuttamaan nuorten kehityspolkuihin, siihen, miten se siirtyminen aikuisuuteen tapahtuu, minkälaisille opiskelu- ja urapoluille nämä nuoret lopulta päätyy. Jos peruskoulu menee ohi nukkumisvaikeuksien takia, niin se on aika kriittinen aika seuraavalle opiskelumotivaation sit syntymiselle. Tämä hanke on iso. Me tarvitaan tähän paljon yhteistyökumppaneita alkaen web-suunnittelijoista. Me ollaan kiinnostuttu suostuttelevan teknologian osaajista, eli tähtää tämmöisen käyttäytymisen muutokseen, pelialan yrittäjistä, sosiaalisen median osaajista ja visuaalisen ja musiikkialan kokemuksesta. Tähän voidaan liittää, meillä on jo yhteistyökumppani Älykkään kirkasvalohoidon yhdistämiseksi tähän. Tähän voi liittää myös tästä, mitä puhuin aikaisemmin, tähän itsemittauksen teknologiaa, uniteknologiaa. Tervetuloa meitä tapaamaan. Ja tämä on kohdelähtöinen interventio, eli tähän kutsutaan myös jo tänä keväänä tulossa nuoria itse pohtimaan, mikä olisi sellainen konsepti, mitkä asiat tässä heitä niin kuin kokevat sellaiseksi, jotka voisivat toimia ja miten he kehittäisivät tätä asiaa lisää. Saanko esillä tiimimme? Tähän kuuluu 2 psykiatria, 1 psykologi ja 1 kognitiotieteilijä. Timo Partonen, Liisa Kuula-Paavola ja Anna-Sofia Urilla, joka ei ole täällä tänään. Yhdessä meillä on aikamoinen osaaminen unesta ja nyt tämä on todella kutsu teille, jotka haluavat tehdä yhteistyötä meidän kanssa tällä teknologiapuolella. Kiitos.